Maapallon kuumeneminen kiihtyy, ja me lähestytään joidenkin maapallon osien sietokykyjen rajoja, eli keikahduspisteitä. Mitä jos napajäätiköt tai Atlantin meren kiertoliike ylittävät keikahduspisteensä ja muuttuvat peruuttamattomasti ihan erilaisiksi? Onko Suomessa varauduttu merenpinnan nousuun, resurssien niukentumiseen ja taloudellisiin riskeihin? Miten käy ruokaturvalle ja ihmisille, jotka joutuvat pakenemaan kodeistaan? Pitääkö olla huolissaan? Ja miten päästä yli huolista ja lähteä ratkaisemaan todellisia ongelmia? Tervetuloa seuraamaan ilmastostrategiahanke Operaatio Arcticsen ohjelmaa Keikahduspisteet, pitääkö olla huolissaan? Me lainataan tässä inspiraatiota suositusta MTV:n Pitääkö olla huolissaan -ohjelmasta ja nostetaan näin keskiöön ihmisten oikeita huolia edessä olevista muutoksista. Yleisön lähettämiä huolia ruotivat tänään kanssamme kansanedustaja Pekka Haavisto, One Planetin perustaja Mari Pantsar, Teknologiateollisuus ry:n puheenjohtaja Ville Voipio, Ilmatieteen laitoksen erikoistutkija Joonas Merikanto ja Helsingin Sanomien toimittaja Petja Pelli. Mun nimi on Ellen Haaslahti ja toisena juontajana tänään mun kollega Liina Huttunen. Tervetuloa tosiaan kaikille meidän panelisteille ja yleisölle täällä paikan päällä ja streamin välityksellä. Tänään puhutaan siis keikahduspisteistä eli maapallon eri osien kriittisistä kynnyksistä tai rajoista, joiden ylittyessä ilmasto ja paikallinen ympäristö muuttuu äkisti ja peruuttamattomasti toisenlaiseksi. Tällä hetkellä ilmastopolitiikassa ajatellaan, että lämpötilat nousee suoraviivaisesti ja kasvihuonekaasut lisääntyy ilmakehässä tasaisesti. Ja sitten tehokkaiden päästövähennystoimien ja hiilensidonnan avulla me päästään vähitellen takaisin turvallisiin lämpötiloihin, vaikka me hetkellisesti ylitettäisiin Pariisin ilmastosopimuksessa sovitut 1,5 tai 2 asteen rajat. Keikahduspisteet kuitenkin muuttaa tätä kuvaa merkittävästi. Tutkijat on tunnistanut yhteensä 25 keskeistä maapallojärjestelmän osaa, joilla on keikahduspiste. Näistä osalla olisi globaalisti suuri vaikutus ja osalla taas sitten paikallisempi vaikutus ekosysteemeihin, ihmisten hyvinvointiin ja yhteiskuntaan. Keikahduspisteiden kytkeytyvyys myös toisiinsa voi aiheuttaa tämmöisen dominomaisesti leviävän keikahdusten sarjan, jonka yhteisvaikutukset sit esimerkiksi turvallisuuteen, ruokaturvaan, talousjärjestelmään, infraan olisi tosi vakavia myös täällä Suomessa. EU-komission arvion mukaan taloudelliset ilmastotuhot kasvaisi globaalisti jopa 25% 50%, jos keikahduspisteitä ylittyy. Ja sitten Suomen ja Pohjois-Euroopan kannalta ehkä huolestuttavimpia keikahduspisteitä on noin napajäätiköt, eli Länsi-Antarktiksen ja Kalaallit-Nunatin eli Grönlannin mannerjäätiköiden mahdollinen romahtaminen. Molempien keikahduspisteiden arvioidaan olevan jo noin 1,5 asteessa ilmaston lämpenemistä. Yhdessä näiden mannerjäätiköiden keikahduspisteiden ylittyminen voisi nostaa merenpintaa yli 2 metriä jo nykyisten lasten elinaikana. Ja se pakottaisi 100 miljoonat ihmiset pois kodeistaan. Atlantin meridionaalisen kiertoliikkeen eli AMOKin pysähtyminen on 3. keikahduspiste. Siihen liittyy paljon epävarmuutta, mutta joidenkin tutkimusten mukaan se voisi ylittyä myös jo tällä vuosisadalla, jolloin kiertoliike voi pysähtyä jopa 50 vuoden kuluessa. Osassa tätä kiertoliikettä on jo huomattu hidastumista. Koko AMOKin pysähtyminen voisi laskea täällä Pohjois-Euroopassa lämpötiloja jopa 10 astetta. Tällainen viileneminen vaarantaisi meillä viljelyolosuhteita ja myös paljon laajemmin. Keikahduspisteet maapallon keskeisissä järjestelmissä ei ole siis enää kaukainen uhka, sillä useampi niistä voi ylittyä jo Pariisin ilmastosopimuksen rajojen puitteissa. Nykyinen ilmaston lämpenemisen taso osuu jo monen näiden keikahduspisteiden niin kutsutulle vaaravyöhykkeelle. Ja vaikka näiden monimutkaisten muutosten ajankohtaa ja lopputuloksia on vaikeaa ennustaa tarkasti, niin kuitenkin näiden keikahduspisteiden mahdollisesti aiheuttaman ympäristöromahduksen ja taloudellisten riskien laajuuden takia näihin kannattaisi suhtautua vakavasti ja ennakoiden. Ja tarve onneksi näiden keikahduspisteiden riskienhallinnalle on nyt tunnistettu Suomessa,
Pohjoismaissa EU:nkin tasolla, mutta tällä hetkellä niihin liittyviä riskejä ei hallinnoi mikään virallinen taho. Yhteiskunnan kasvuvisiot, turvallisuustoimet, kestävyyssiirtymä on siis suunniteltu olettaen, että maapallon keikahduspisteitä ei ylittyisi tai että niitä ei olisi edes olemassa. Pitäisikö meidän siis olla huolissaan ja mistä tarkalleen? Nyt päästään katsomaan, millaisia huolia ihmiset on meille jakaneet ja löytäisikö meidän panelistit näihin sitten ratkaisuja. Ensimmäisen kysymyksen meille on lähettänyt Leksi 26V Oulusta. Leksi kysyy, minkä takia keikahduspisteitä ei ole otettu aikaisemmin huomioon kansainvälisten ja kansallisten instituutioiden käyttämissä ilmastomallien ennusteissa? Ovatko keikahduspisteiden riskit kuinka uutta tiedettä? Joonas, sä voisit erikoistutkijana aloittaa tästä. Pitääkö olla huolissaan? No niin, kiitos. Kiitos Operaatio Arcticselle tämän erittäin tärkeän keskustelun järjestämisestä ja kiitos Lexille Oulusta, joka kysyi tämän totta kai muuhun hyvinkin osuvan kysymyksen. Mä itse siis toimin tuolla Ilmatieteen laitoksella, vedän ilmastojärjestelmän mallinnusryhmää, jossa me tutkitaan tämmöisillä isoilla ilmastomalleilla ilmastonmuutoksen etenemistä ja myöskin enenemissä määrin sitten näiden keikahduspisteitä ja niihin liittyviä riskejä. Ja nyt, no, se on ihan totta, että ilmastomallit nyt ei tällä hetkellä ihan kauhean hyvin näitä keikahduspisteitä pysty käsittelemään. Miksi? Keikahduspisteet on hyvin monimutkaisia ilmiöitä, jotka liittyy monta luonnon eri komponenttia yhtä aikaa, ja sen takia että on harvillisen vaikeata mallintaa. Ja tästä johtuen, no siis ilmastomallit on ehkä tehty periaatteessa kuvastamaan tämmöistä vähän tasaisempaa kehitystä, eikä tämmöisiä äkillisiä keikahduspisteitä. Ja tästä johtuen keikahduspisteiden riskejä useimmiten tutkitaan erillisinä sitten tämmöisistä standardi-ilmastomallien antamista ennusteista. Nyt ehkä vielä pitää sanoa noista keikahduspisteistä ja niihin liittyvistä riskeistä, että näihin liittyy siis tietynlainen aikaikkuna myöskin, miten me liikutaan ilmastonmuutoksen eteenpäin. Ja nyt ehkä hyvä painottaa, että mikään näistä keikahduspisteistä ei ole tapahtumassa nyt huomenna eikä ensi vuonna, mutta me ollaan astumassa nyt hyvin selkeästi sille riskivyöhykkeelle, kun joku näistä saattaa sitten laueta esimerkiksi Atlantin merivirtojen laajaskaalainen muutos tai sitten jäätikköjen sulaminen napa-alueella tai sitten vaikkapa Amazonin sademetsän kuoleminen. Mutta näiden vaikutukset, vaikka se ikään kuin keikahduspiste tapahtuisikin tässä jo vaikkapa nyt lähitulevaisuudessa, joka nyt ei sekään vielä kauhean uskottavaa, mutta se saattaa ehkä vielä vuosisadan puolivälissä ollakin hyvin todennäköistä jo monelle näistä, niin niiden vaikutukset ei tule näkymään vielä vuosikymmeniä. Eli periaatteessa Suomen ilmastohistoria on aika lailla nyt kiveen hakattu seuraavien vuosikymmenien osalta. Me tullaan täällä lämpenemään niin kuin koko maapallo keskimäärin yleisestikin. Täällä lisääntyy ääriilmiöt, talvet lyhenee, rankkasateet lisääntyy. Eli periaatteessa me tunnetaan niin kuin tulevaisuus kohtalaisen tarkasti 20-70 vuoden ajalta. Mutta mitä tapahtuu sen jälkeen, niin se onkin sitten iso kysymys ja siihen liittyy nämä keikahduspisteet hyvin kiinteästi. Ja kaikki nämä keikahduspisteet tietenkään ei ole pelkästään edes ilmastonmuutoksista, vaan tähän liittyy semmoinen kokonaisempi ihmisen kädenjälki maapallolla. Esimerkiksi Amazonin sademetsän osalta, jossa kysymys on siitä, että se stressi aiheuttaa sekä metsähakkuut että ilmastonmuutos yhtäaikaisesti. Eli kun me katsotaan periaatteessa nyt maapallon elinkelpoisuutta tulevaisuuteen, me pitää miettiä yhtä aikaa siis meidän planeetan ekosysteemien elinkelpoisuutta sekä ilmastonmuutosta ja näiden yhteisvaikutusta. Et se on tärkeää, että me ei pidetä näitä asioita erillään toisista, kun me katsotaan holistisesti koko muutosta ja ihmisen kädenjälkeen maapallolla. Mutta nyt tähän Lexan kysymykseen. No, siis keikahduspisteet eivät ole mitenkään kauhean uutta tiedettä, ne on ehkä ollut siellä ilmastotieteen marginaalissa vielä viime vuosikymmenen saakka. Ja nyt niistä tiedetään enemmän, koska meidän mallit on parempia. Me nähdään suoraan ilmastonmuutoksen vaikutus luontoon.
Ja me myöskin tunnetaan paremmin maapallon ilmastohistoria tuhansien ajalta, jossa on sitten tapahtunut kaukaisessa menneisyydessä myöskin tämmöisiä nopeita keikahduksia. Ja sen takia me tiedetään, että tämmöiset on mahdollisia. Pitääkö olla huolissaan siitä, että ilmastomallit eivät kaikkia pystyvää mallintaan, niin ei pidä. Kyllä me tiedetään aika paljon ja niiden riskeistä. Siitä pitää olla huolissaan, että meidän ilmastotoimet maapallolla yleisesti on liian hitaita. Meidän pitää vetää meidän fossiilisten polttoaineiden päästöt nollaan tämän vuosisadan puoliväliin mennessä. Ja se on valtava tehtävä, mutta siinäkin näkyy positiivista keikahdusta. Eli me tiedetään esimerkiksi, että Kiinan päästöt on lähtenyt mahdollisesti laskuun paljon niin kuin on ajateltu. Me nähdään, että vihreä energia on tekemässä murrosta. Ja meillä on ratkaisuja avaimet käsissä, mutta nyt vaan pitää yksinkertaisesti toimia. Kiitos paljon, Joonas. Eli jonkin verran pitää olla huolissaan, mutta ainakin tiedettä meiltä löytyy, mutta ehkä viestinnässä voitaisiin olla vielä parempia, että se tieto näistä keikkahduspisteistä leviäisi. Katsotaan sitten seuraava kysymys, jonka meille on lähettänyt nimimerkki AP24V Helsingistä. Mitä jos jonkun keikahduspisteen ylittyminen aiheuttaa niin vakavan akuutin kriisin, että muut ilmastotoimet sakkaa? Mitä vihreälle siirtymälle ja esim. Sähköön pohjautuvalle vihreälle infralle tapahtuu, jos lämpötilat Suomessa romahtaa? Tässä varmaankin viitataan just tuohon, että merivirtojen hidastumiseen, mikä voisi laskea niitä lämpötiloja täällä Suomessa. Voisin aloittaa nyt Marista. Sä oot työskennellyt paljon kestävyysmurroksen äärellä. Mitä sä ajattelet, pitääkö tästä olla huolissaan? No kyllä mä sanoisin, että AP on ihan jäljillä tässä, että niin kuin tekin kuvasitte, että jos me ylitetään näitä keikahduspisteitä, jos vaikka Grönlannin meripeite sulaa, se nostaa merenpintaa ja se myöskin hidastaa amokvirtausta, mikä johtaa sitten siihen, että trooppiset sademetsät kuivuu ja tämä taas lisää ilmaston lämpenemistä ja vaikka ikiroudan sulamista, mikä taas lisää ilmaston lämpenemistä. Eli voi tulla tällaisia ikäviä dominoefektin kaltaisia tapahtumia ja jos päädyttäisiin niin kuin näin synkkään tulevaisuuteen, mitä AP selvästi miettii, niin varmasti sitten niin kuin julkiset rahat ja ehkä voimavaratkin kuluisi siihen, että yritettäisiin selviytyä ja korjata niin kuin näitä vahinkoja ja vaurioita ja sopeutua niin kuin vaikutuksiin. Mutta ehkä mä haluaisin kutsua AP:n iltateelle ja varmaan ottaisin Villenkin mukaan siihen. Ja haluaisin ennen kaikkea muistuttaa AP:tä siitä, että miten paljon hyvää on tapahtunut ilmastonmuutoksen hillinnässä viime vuosien aikana tai pari viime vuosikymmenen aikana. Että joku 10-20 vuotta sitten me oltiin menossa kohti 5-6 asteen ilmaston lämpenemistä ja nyt me ollaan menossa kohti 2-3 asteen. Se 2-3 astetta on ihan liikaa, kaikki maat tekee liian vähän ja liian hitaasti, mutta tosi paljon hyviä asioita tapahtuu. Ja ehkä AP kannattaisi myöskin miettiä sitä, että millä tavalla me saataisiin Suomessa kiihdytettyä näitä omia ilmastotoimiamme. Et Suomihan ei tietenkään koko maailman ilmasto-ongelmaa ratkaise, mutta jos me Suomessa pystyttäisiin luomaan malli sille, että miten ihmisten ja yhteiskunnan hyvinvointi kasvaa samalla kun me ollaan hiilineutraaleja, niin sillä voisi olla todella paljon vaikutusta globaalisti. Me voitaisiin vaikuttaa Eurooppaan ja Eurooppa suurena talousalueena muuhun maailmaan. No ehkä tässä vaiheessa ihmiset saattaa miettiä myöskin sitä, että millä tavalla ne ilmastotoimet vaikuttaa omaan arkeen, niin mä en itse usko, että ilmastotoimet tulee millään tavalla kurjistamaan meidän arkeen, vaan itse asiassa elämä hiilineutraalissa tulevaisuudessa voi olla paljon parempaa, ainakin se on parempaa kuin siinä maailmassa, missä nämä keikahduspisteet on ylittyneet. Eli me tullaan jatkossakin asumaan lämpimissä kodeissa ja syömään hyvää ruokaa, joka on kasvipainotteisempaa ja liikkumaan ja kuluttamaan. Eli tässä on tosi paljon mahdollisuuksia. Ja nyt meidän pitäisi kääntää se huoli oikeastaan näistä uhkakuvista mahdollisuuksiin, mutta toki pitää koko ajan mielessä sekin, että jos me ei nyt toimita, niin tulevaisuus voi olla aika synkkä. Sitten mitä tulee tähän merivirran hidastumiseen ja siihen, että Suomeen tulisi hyvin kylmiä talvia. Joissain skenaarioissa olen nähnyt, että voisi olla jopa -40-50 astetta joinain ajan hetkinä talvella lämpötila. Niin en tiedä, että tämä on vakava aihe, saako laskea leikkiä, mutta jotkut ihmiset on huolissaan siitä, että Suomeen tulisi paljon ilmastopakolaisia maahanmuuttajia. Niin mä luulen, että tämä ongelma ratkeaisi, että varmasti ei paljon ilmastopakolaisia tulisi jääkylmään Suomeen sitten, että ehkä me suomalaiset jouduttaisiin miettimään, että miten me pärjätään ja ehkä minne me muutetaan täältä. Kiitos Mari.
Tosi hyviä neuvoja ja ajatuksia. Otetaan Ville tähän mukaan. Mitä sä ajattelet tästä AB:n kysymyksestä? Pitääkö olla huolissaan? No ensinnäkin mun mielestä AB:n kysymys on hyvä. Jos me luetaan vaikka jostakin sattuu netissä vastaan uutinen siitä, että AMOK, eli tämä Atlantin meridionaalinen virtaus hidastuu ja meille tulee -50 talvella, niin se kuulostaa aika pahalta, varsinkin sitten kun se yhdistetään tämmöiseen Hollywood-maiseen ajatukseen siitä, että se on sitten ensi talvi, kun se tapahtuu, ja se tapahtuu just yhtäkkiä. No nyt kun kuunneltiin, mitä tiede sanoo tästä, niin nämähän on 10 vuosien ilmiöitä, että vaikka näin käviskin, niin meillä on siinä monta kymmentä vuotta aikaa sopeutua näihin muutoksiin. Ja se ei tarkoita suinkaan niin tämmöiset oikeastaan aika katastrofiskenaariotkaan, ei tarkoita sitä, että meiltä elinedellytykset Suomessa menisi. Suomi on itse asiassa, me ollaan aika lintukoto ilmastollisesti. Et toki ilmastonmuutos näkyy meillä paljon ja näkyy meidän luonnossa paljon, mutta me ollaan aika kivassa paikassa siinä suhteessa, että ei kovin paljon tule tämmöisiä äärisääilmiöitä, jotka sitten tulisi tuhoamaan meiltä elinolosuhteet. Mutta ehkä se oikea kysymys siinä on se, että miten niin kuin yhteiskunta tässä kysytään esimerkiksi, miten tämä sähköistyminen ja muut ilmastotoimet tämmöisessä tilanteessa. Mä luulen, siis ensinnäkin ilmastonmuutos ja ilmastonmuutoksen vastaaminen ei ole oikeastaan teknologinen kysymys, ja eikö tämä vähän hassua, että minä sanon sen näin. Mutta se ei siinä mielessä, mä en pidä sitä teknologisena kysymyksenä, että meillä on kaikki se teknologia olemassa ja näköpiirissä ja tiedossa, miten siihen pitäisi reagoida ja miten me voitaisiin reagoida. Niin ilmastonmuutoksen niin kuin tässä hidastamisessa ja sitten jossain vaiheessa myös hiilen keräämisessä ilmakehästä. Et mä en ole niin kuin siitä huolissani, se on enemmän poliittinen kysymys ja se, että meillä on yhteinen tahtotila reagoida siihen ja tehdä riittävän voimakkaita toimenpiteitä riittävän aikaisin, että me ei jouduta hankaliin tilanteisiin. Ja siinä itse asiassa nyt ehkä tässä on vähän tämä sama kuin Marilla nämä ilmastopakolaiset, niin varmaan niin, että jos jossain päin maailmaa tulee tämmöinen keikahduspiste, joka ihan oikeasti niin kuin järisyttää maailmaa ja on otsikoissa kuukausitolkulla, niin eiköhän se saa siihen ilmastopolitiikkaankin vauhtia. Tästä kysyttiin myös tästä teknologiasta ja sähköistymisestä ja niiden sakkaamisesta. Mä luulen, että se juna on niin kovassa vauhdissa, että se ei kyllä sakkaa. Vaikka meillä olisi 50 astetta pakkasta, niin todennäköisesti täällä kuitenkin välillä tuulee, me saadaan tuulivoimaa, meillä on mahdollisuus tehdä ydinvoimaa ja muuta. Itse asiassa paljon vaikeampaa olisi nojata johonkin muuhun. Se sektori, jossa tietenkin haasteita tulee, on maa- ja metsätalous, koska silloin kun meillä jos ilmasto muuttuisi radikaalisti tavalla tai toisella, niin se tietenkin vaikuttaa niin kuin maa- ja metsätalouteen huomattavalla tavalla. Mutta jälleen kerran teknologia on olemassa. Mehän osataan nyt jo tehdä ihan konkreettisesti vaikkapa proteiineja suoraan ilmasta. Siihenkin on siis olemassa kaupallista teknologiaa. Eli nyt kun puhutaan jälleen kerran siitä, että meillä on 10 vuosia aikaa sopeutua, niin me pystytään. Ehkä se, mun mielestä ei pidä olla huolissaan. Se on niin kuin yleensä se, että murehtii, niin sillä ei asiat kauheasti mene eteenpäin. Sen pitää muuttua toiminnaksi, mutta se mitä mä toivon kyllä on se, että näitä skenaarioita mietitään ja me mietitään, mitkä on niitä teknologisia vastauksia, miten me halutaan vastata, miten me saadaan kansainvälinen yhteisö vastaamaan näihin kysymyksiin. Mun mielestä ne on niinku niitä ydinkysymyksiä tässä. Mutta AP:lle kiitos kyllä erinomaisia ajatuksia herättävästä kysymyksestä. Kiitos Ville ja kiitos Mari kans. Eli panelistien mukaan ei tarvitse olla ehkä niin huolissaan, koska me voimme ja pystymme ja meidän pitää vauhdittaa niin sopeutumisen ratkaisuja kuin vihreän siirtymän ratkaisuja vielä vauhdikkaammin ja tällä me ennaltaehkäistään myös näiden keikahduspisteiden ylittymistä. Tämä oli hyvä vastaus. Seuraavaksi käsittelyyn pääsee yleisön huolet yhteiskunnan yleisestä kehityssuunnasta. Velkojen maksaja 35V Helsingistä pohtii. Infra ei pysy perässä, muuttoliikkeet kasvavat, populismi lisääntyy, tehdään lyhytnäköisiä ja typeriä päätöksiä, palataan kohtaan 1. Myös nimimerkki Emil 28V Helsingistä näkee vastaavia uhkia. Pelkään Amokin hidastumisen vaikutuksia ruokaturvaan ja maanviljelykseen jo ennestään epästabiilissa maailmassa, jossa resurssisodat näyttävät tulevaisuuden todellisuudelta. Pekka, sä voisit aloittaa. Sulla on varmasti kansanedustajana ja entisenä ulkoministerinä kokemusta siitä, että miten vaikka resurssiniukkuutta tai muuttoliikkeitä voi hallita mahdollisimman oikeudenmukaisesti tällaisissa erilaisissa tilanteissa. Pitääkö näistä näkymistä olla sun mielestä huolissaan ja miten me voitaisiin ennaltaehkäistä näitä riskejä? No joo, kyllä nämä ihan hyviä kysymyksiä on ja aina pitää olla vähän tai sopivalla tavalla huolissaan. Mä jollain tavalla, kun tässä oli näitä aikaisempia hyvin dystooppisia skenaarioita, negatiivisia skenaarioita, niin muistin keskustelun, joka oli tuolla Helsingin kirjamessuilla
edesmenneen Pentti Linkolan ja vihreän insinöörin Eero Paloheimon välillä maailmanlopusta. Ja ensin kysymys oli, että koska maailmanloppu tulee. Pentti Linkola sanoi, että maailmanloppuhan on menossa, että laji kerrallaan tässä hävitään, että kohta on ihmisen vuoro. Ja Eero Paloheimo sanoi, että maailmanloppu on niin kuin TV-torni, että kun se lähtee kaatumaan, niin ensin sitä ei huomaa, mutta sitten se rysähtää. Ja me ollaan nyt tässä kaltevassa kohdassa odottaen sitä rysähdystä. Ja sitten juontaja kysyi, että onko teillä jotain lohdutuksen sanoja maailmanloppua odottaville ihmisille. Ja Pentti Linkola sanoi, että no, hän lohduttaisi ihmisiä sillä, että ehkä joku hyvin alkeellinen eliölaji saattaa jäädä jälkeen, maailmanlopun jälkeen, jopa torakka saattaa jäädä maapallolle. Ja Eero Paloheimo lohdutti ihmisiä sillä, että jossain tuolla universumissa saattaa olla joku maan kaltainen planeetta, jossa on elämää. Ja näin valoisia ajatuksia tämä herätti. Ja tietysti välillä itsekin tuntuu, että näitä on aika paljon näitä negatiivisia skenaarioita, mutta sitten juuri niin kuin täällä viitattiin, niin Kiinan kehitys, Kiinan oma vihreä siirtymä, että me ei olla yksin tekemässä tätä vihreätä siirtymää. Et ehkä eniten mä oon huolissani tästä ihmisten keikahduspisteestä, joka tapahtuu politiikassa. Eli kun me katsotaan Yhdysvaltojen politiikan keikahdusta nyt taas kerran anti-ilmastosuuntaan ja tämän tyyppiseen suuntaan, niin nämä on vaarallisia keikahduksia, koska silloin tämä ilmastotahti hidastuu, ilmastonmuutoksen vastaaminen hidastuu, ja se on asia, johon me voidaan ihmisinä vaikuttaa, ja kansalaisliikkeet ja kansalaisjärjestöt voi vaikuttaa, että paine poliittisia päättäjiä kohtaan säilyy ilmastotoimissa, ei vain Suomessa eikä Euroopassa, vaan kaikkialla maailmassa. Ja mä luulen, että tässä kansalaisjärjestö on todella avainasemassa. Eli tämän tyyppisiä asioita tämä herättää. Tietysti sitten ehkä viimeisenä voi ottaa tänne, että on paljon vielä negatiivisempia skenaarioita, katsoa jotain Bangladesia ja merenpinnan nousua tai muuta, jossa valtavia pakolaismääriä saattaa lähteä liikkeelle, jos nämä toteutuu. Tai niin kuin Pohjoisessa Afrikassa kuivuus ja aavikoituminen luo sotia ensin ja sitten pakolaisuutta ja tämän tyyppisiä. Ja nämä on minusta sellaisia asioita, että meidän pitää olla valveilla ja meidän pitää olla auttamassa näiden ongelmien ratkaisussa myös koko ajan. Kiitos Pekka. Mä haluaisin Petja kuulla myös sun näkökulman tähän. Sä seuraat toimittajan paljon niin kuin ympäristöteemoihin ja yhteiskunnalliseen keskusteluun liittyviä teemoja, niin mitä sä näet, että pitääkö tällaisista riskeistä olla huolissaan ja että keikahduspisteet vois entisestään sekavoittaa yhteiskuntaa? Joo, ensiksi tähän Helsingistä kotoisin olevan velkojen maksajan huoleen, eli että tulisi kriisejä, jotka johtaa populistiseen politiikkaan ja entistä huonompiin ilmastotoimiin, niin täytyy myöntää, että olen itse huolehtinut vähän samasta asiasta, että silloin kun aloittelin ympäristötoimittajana, niin ajattelin, että kyllä jossain vaiheessa tämä ilmastonmuutos saavuttaa sellaisen pisteen, että se tapahtuu sellainen yleinen havahtuminen, joka sitten synnyttää niitä politiikkatoimia, mutta nyt olen alkanut ajatella, että ehkä sitä yleistä havahtumista ei välttämättä ikinä tulekaan, että jos käykin niin, että ilmastonmuutos vaikuttaa erilaisiin kriiseihin, synnyttää vaikka pandemioita tai pakolaisliikettä tai erilaisia konflikteja, ja sitten keskitytään ratkomaan näitä päälle kaatuvia kriisejä, ehkä ymmärtämättä, että se taustalla se syy on osittain ilmastossa, ja sitten se johtaa ehkä populistiseen politiikkaan ja tavallaan helppojen ratkaisujen etsimiseen, joka entisestään hidastaa niitä ilmastotoimia, niin kuin nyt Yhdysvalloissa on nähty, että sanoisin, että tuosta huomiosta pitää olla huolissaan. Sitten ajattelin ehkä puhua vähän pidemmin tästä toisesta kohdasta. Tuolla Emil nosti tämän huolen ruoantuotannosta, ja no hänellä tuo huoli liittyy siihen, että jos tämä Atlantin meille päivän tasa-ajalta lämpöä tuova merivirta pysähtyisi ja tänne tulisi kylmää, miten ruoantuotannon sitten käy. No siitä on tässä jo aika paljon puhuttu, ja Joonaskin tuossa sanoi, että se NS-katastrofiskenaario ei onneksi ole kovin todennäköinen, tai ainakaan se ei tapahtuisi nyt ihan heti, mutta ajattelin laajentaa tätä, että vaikka tämä amok, eli tämä merivirta ei romahtaisi tai hidahtuisi merkittävästi, niin kyllähän meidän silti pitää olla monestakin syystä huolissaan tuosta ruoantuotannon tulevaisuudesta. Syistä, jotka oikeastaan nyt jo tapahtuu ja jotka varmuudella tapahtuu. Haastattelin tuossa vaikka Petteri Taalasta vähän aikaa sitten, niin hän sanoi, että hän on eniten huolissaan makean veden riittävyydestä, jos globaalisti katsotaan, että kun jäätiköt pienenee esimerkiksi vuoristoilla, niin se tarkoittaa, että ne makean veden lähteet, mitkä ruokkii jokia, jotka taas ruokkii maanviljelystä, niin ne kyllä vähenee. Ja samaan aikaan, kun ilmasto muuttuu, niin sitten nämä vyöhykkeet, joilla ruokaa maailmassakin nyt eniten tuotetaan, niin nehän siirtyy kohti napoja, koska lämpötilat nousee. Ja kun pallo on semmallinen kuin se on, niin jos ajatellaan, että nyt se hyvän ruoantuotannon vyöhyke on lähellä päivän tasaa, ja kun se siirtyy kohti napoja, niin sehän pienenee. Ja sen lisäksi erilaiset vitsaukset maanviljelyksessä tietysti lisääntyy, kun ilmasto lämpenee. Tässä on tavallaan monia syitä, jotka kyllä laittaa
ruoantuotantoa paineen alle, vaikka tuo Atlantin merivirta ei pysähtyisi. Ja siksi ajattelen, että kun tämä tulevaisuus on näin epäselvä, niin kannattaa satsata sellaisiin ratkaisuihin, jotka auttaa meidän selviytymiskykyä vähän monissa erilaisissa skenaarioissa. Ja tässä ruoantuotannossa se tarkoittaa sitä, että kannattaa tehdä sen tyyppistä viljelyä, mitä nyt Suomessa yritetään edistää, tällaista hiiliviljelyä, mikä parantaa sitä maan multavuutta, että se ei ole niin altis eroosiolle ja se tuottaa paremmin ruokaa. Että se on tavallaan joka tapauksessa hyvä asia. Ja kannattaa edistää sellaista yhteiskuntaa, joka tarvitsee vähemmän pinta-alaa itsensä ruokkimiseen, mikä tietysti tarkoittaa sitten kasvispohjaisempia ruokavalioita muun muassa. Ja kannattaa edistää sellaista yhteiskuntaa, jossa nostetaan maanviljelijän ammattiin uuteen arvostukseen tai entistä suurempaan arvostukseen, koska heiltä tullaan vaatimaan paljon, että joka tapauksessa he tulee tekemään sitä työtään muuttuvassa ilmastossa ja he tarjoavat meille sen ruoan. Ja kyllä mä sanoisin myöskin, että jokainen voi valmistautua siihen, että tämä ei ole kovin villi ennustus, jos me sanon, että tulevaisuudessa me tullaan laittamaan suurempi osa rahoistamme ruokaan. Ja se on ehkä ihan tervettä. Jep. Tärkeä kommentti sulta, kiitos kun jaoit ajatuksia. Haluatko Pekka kommentoida tähän? Mulla oli oikeastaan tästä juomaveden riittävyydestä semmoinen pieni havainto. Olin keväällä Katarissa ja asia, josta siellä puhuttiin paljon, oli desalinaatio, eli suolan erottaminen merivedestä ja sitten meriveden käyttäminen kaikkeen viljelyyn ja kasteluun ja juomiseen ja näin poispäin. Ja sitten heti perään tuli huoli, että jos Iranin tapaukset johtaa jonkinlaiseen ydinkatastrofiin ja radioaktiivisuuden lisääntymiseen alueella, niin se desalinaatiohan ei auta. Ei voida tehdä juomavettä sitten vedestä, jossa on radioaktiivisia komponentteja. Vähän tämmöiset Fukushima-skenaariot nousi siellä esiin. Ja itse asiassa näitä on niin kuin kiinnostava kuunnella ja kiinnostava paneutua, että minkälaisia ympäristöhuolia eri puolilla kehitykseen liittyy. Ja tämä puhdas juomavesi tulee olemaan todella kriittinen tekijä. Kiitos. Otetaan tähän väliin vielä Joonas. Haluatko sä tutkijana kommentoida sit näitä niin kuin yhteiskunnallisia vaikutuksia? No sanotaan näin, että tuohon amok- ja ruokaturvakysymykseen niin vastaan vuoden päästä tutkimista just parhaillaan. Mutta joo, siis todellakin samaa mieltä tästä, että ilmastonmuutos kytkeytyy hirveän voimakkaasti myöskin kriisiin puhtaan veden saatavuudesta ympäri maailmaa. Ja tämä osoittaa sen, kuinka niin kuin monitahoisia ongelmat on maailmassa. Ehkä tuosta vielä politisoinnista, niin sen sanoisin, että toivoisin, että tiede pysyisi niin kuin, ja ilmastotiede varsinkin niin kuin ikään kuin poliittisoitumatta, ainakin Suomessa, ja niin kuin se on hyvinkin pysynyt, koska siis kova tahtotilahan on sitä laittaa johonkin leiriin keinotekoisesti. Että toivon, että täällä ainakin Euroopassa päin pystytään pitämään järki päässä tämän suhteen. Oisit sä, Mari, halunnut vielä kommentoida tätä? Vain lyhyesti kommentoida. Pekka nosti noita konflikteja esille, niin on ihan selvää, että jos me nyt ei tartuta ilmastonmuutoksen hillintää tarpeeksi vakavasti, niin joudutaan kyllä monien konfliktien maailmaan. Jos me ajatellaan niin kuin historiaa ja katsotaan sotia, niin hyvin monet sodistahan on käyty siitä, että kamppaillaan luonnonvaroista, vaikka sitten öljystä tai puusta tai puhtaasta vedestä, niin tämmöinen ilmiö varmasti tulisi yleistymään. Eli tämäkin on yksi erittäin hyvä motivaattori sille, että kaikki käydään tekemään maailmassa ilmastotoimia entistä tarmokkaammin. Sitten toisaalta niin kuin yksi asia, mikä meidän pitäisi myöskin huomioida, että ilmastonmuutoksen hillintähän ei ole pelkästään sitä, että luovutaan fossiilista polttoaineista, vaan meidän pitäisi puuttua myöskin siihen elefanttiin olohuoneessa, josta ei juurikaan puhuta, ja se on kyllä ylikulutus. Eli me ihmiset ollaan luotu oikeastaan semmoinen talousmalli ja hyvinvointikäsitys, että voidaan käyttää rajattomasti halpoja luonnonvaroja, mutta nyt meidän pitäisi miettiä ja uudistaa, että mistä se hyvinvointi tulee ja millä tavalla tätä yhteiskuntaa rakennetaan. Joo, Ville vastaa vaan. Joo, erittäin hyvä tässä, mitä Mari sanoi, niin yksi ongelma, minkä mä näen, on se, että mehän ei tiedetä, minkälaisia vaikutuksia meidän kulutuksella on. Siinä, kun käy tuolla vihreätä korttia vilauttamassa kassalla, niin siinä tulee kassakuitti, jossa näkyy montako euroa mikäkin ostos maksaa, ja kaikki tietää, että paljonko maitotölkki maksaa. Moniko tietää, montako kiloa se on hiilidioksidia. Se ei lue siinä kassakuitissa. Eli meillä on aika paljon yhteiskunnassa tekemistä tämän tiedon lisäämisen kanssa myös. Kiitos kaikille. Ehkä mä tulkitsen tästä, että panelistien mielestä nämä on ihan oikeita huolenaiheita, mutta niin kuin Pekka sanoi, niin pitää ehkä enemmän olla vielä valveilla ja valmiina katsoa niitä ehkä, mistä Mari puhui aikaisemmin, niitä mahdollisuuksia
miettiä, että minkälaista niin kuin muunlaista elintasoa ja elämänlaatua, mihin me haluttaisiin pyrkiä ja kokonaisvaltaisesti pyrkiä sellaisiin ratkaisuihin, mitkä niin kuin olisi meille hyödyllisiä erilaisissa tulevaisuuden skenaarioissa, mitä Petiakin peräänkuulutti. Siirrytään sitten meidän viimeiseen huoleen ja sitä kautta vielä enemmän niihin tarvittaviin ratkaisuihin. Nimimerkki Olen huolissani 21V sanoo: yksi henkilökohtaisimmista huolistani monien muiden joukossa liittyy siihen, että vaikka tiedän haluavani lapsia, en ole varma, haluanko tuoda heitä tähän maailmaan. Ilmastokriisin syveneminen saa tulevaisuuden tuntumaan epävarmalta ja jopa pelottavalta. Ja tähän mä haluaisinkin kuulla kaikilta, miten me voitaisiin turvata tulevia sukupolvia ja tulevaisuuden näkymiä näiden maapallon keikahduspisteidenkin lähestyessä. Koitaan tähän antaa vielä tiiviit ajatukset. Aloittaisiko vaikka Pekka ja tullaan sieltä sitten järjestyksessä? No, mä oon itse tämmöinen 70-80-lukujen lapsi ja silloin oli tietysti kylmän sodan luoma sodanuhka, ydinsodan uhka Euroopan yllä ja oli Tsernobylin kaltaisia onnettomuuksia. Aika monet mun kavereista pohti silloin samaa, että onko tämä semmoinen maailma, jonne haluaa tuoda lapsia. Ne, jotka päätti tuoda lapsia, niin lapset on nyt 50-vuotiaita ja oli varmaan ihan järkevä päätös sekin, mutta tämä kuvaa kyllä hyvin sitä, että tämmöiset globaalit huolet ja ilmastohuolet ja turvallisuushuolet lisää ihmisten pelkoa siitä, että minkälaista elämää lapset tulee elämään, ja sen takia on hirveän tärkeää, että me tehdään kaikkemme nyt tulevien sukupolvien eteen ja mietitään tulevien lasten turvallisuutta myöskin. Ja toinen on sitten ehkä tämä ilmastoahdistus, josta niin paljon puhutaan nuorten kohdalla. Mä oon ajatellut, että ilmastoahdistukseen ainoa oikea vastaus on se, että me tehdään toimenpiteitä ja osoitetaan myös vanhempina ja vanhempana sukupolvena, että otetaan nämä asiat tosissaan, käydään keskustelua näistä, otetaan tämä informaatio vastaan, eikä kiistetä sitä, että näitä suuria ongelmia on meillä näköpiirissä. Joo, mulla on 2 ihanaa tytärtä, Aava ja Kanerva, enkä ole aikaa harmissani, että on heidät hankkinut tähän maailmaan, ja olen melko varma, että hekään eivät ole harmissaan siitä, että täällä olevat. Eli ei tarvitse siinä mielessä olla huolissaan, niin kuin Pekka viittasi, niin kautta historianhan ihmiset on aina syntyneet huolien keskeiseen maailmaan. Ja me eletään kuitenkin tällä hetkellä esimerkiksi täällä Suomessa niin varsin hyvässä yhteiskunnassa. Maailma on pitkälle rakennettu meille. Mutta samalla tavalla meillä on tietenkin tämä monisukupolvellinen velvollisuus pitää siitä huolta, että se pysyy myöskin hyvänä paikkana asua ja elää tulevaisuudessa. Ja sitä kautta se on hyvin tärkeää, että me tartutaan tähän ilmastokriisiin jämptisti nyt, kuin myöskin pidetään huolta meidän maapallon elinkelpoisuudesta. Mutta ei pidä olla huolissaan lasten tekemistä, niitä kannattaa hankkia, jos pystyy, ja kaikki ei pysty, niin jos on mahdollisuus, niin kannattaa tarttua siihen huolinkortteen. Joo, itse ajattelen, että tässä on kuitenkin se hyväkin uutinen, että nykyään väestöennusteiden mukaan, niin kyllähän tämän vuosisadan loppuun mennessä maapallon väkiluku on kääntymässä laskuun. Tottahan se on tietenkin, että jos ihmisiä on maapallolla vähemmän, niin se helpottaa kaikkiin näihin ympäristökriiseihin vastaamista, mutta siinäkin ehkä loppujen lopuksi vielä olennaisempaa on tämä, mitä Mari sanoi, eli lopettaa tämä ylikuluttava elämäntapa. Se on se kuitenkin se ydinongelma, eikä se väestömäärä, tämä ylikuluttava elämäntapa. Siinäkin mielessä, ja muutenkin on itse kyllä sen verran humanisti, että en menisi kellekään sanomaan, että et saa hankkia lapsia ilmaston takia, että onhan se niin perusasia ja monelle niin kuin elämän tarkoitus, että elämä jatkuu, että en lähtisi siitä hakemaan sitä ratkaisua. Ja just ehkä tämäkin, mitä nyt Joonas sanoi, että kuitenkin jos ajattelee menneitä sukupolvia ja mennään vaikka 100 vuotta taaksepäin, niin että minkälaiseen maailmaan silloin on lapsia hankittu ja silloin on ollut akuutteja huolia, karmeita epidemioita ja nälkää ja vaikka mitä. Ja Suomen yksi suosituimmista joululauluistakin kertoo kuolleesta pikkuveljestä, kun se lapsikuolleisuus oli niin valtavaa silloin ja nykyään ei ole. Että onhan meillä tietyllä tavalla kuitenkin tosi hyväkin maailma, mihin ne lapset syntyy. Ja se on totta, että kuka tahansa lapsi, joka syntyy tänään, niin se tulee elämään tämän muuttuvan ilmaston maailmassa ja siinä mielessä epästabiilissa maailmassa. Mutta jos tässä hakee joku positiivisen näkökohdan siihenkin, niin nykyään on paljon tällaista kokemusta niin kuin tarkoituksettomuudesta tai ettei ole määränpäätä elämässä, niin ehkä nyt sitten meidän sukupolvella ja tulevalla sukupolvella niin voi sitä merkitystä elämää hakea esimerkiksi sillä, että ratkaistaisiin tätä isointa ongelmaa, eli näitä ympäristökriisejä. Ville? Mä luulen, että historiassa todennäköisesti missään tai koskaan
ei ollut parempaa hetkeä hankkia lapsia kuin Suomessa nyt. Jos ajatellaan sitä, niin kuin Petja viittasi tähän turvallisuuteen tai niihin elinolosuhteisiin, ja jos haluaa ajatella itsekkäästi sen lapsen tulevaisuutta. Meillä on nyt niin vähän lapsia, että itse asiassa niillä lapsilla, jotka syntyy, niillä on koulutuksen, työn, kaiken tämän kannalta, talouden kannalta erittäin hyvä tulevaisuus edessään. Ja he tulevat olemaan niin kuin yhteiskunnankin kannalta erittäin kaivattuja. Samoin mä olen itse asiassa iloinen siitä, että nimimerkki Olen huolissani pohtii tätä asiaa, koska mun mielestä se on merkki, että hänestä on tulossa hyvä vanhempi, joka jo vähän etukäteen pohtii, että miten rakennetaan se hyvä elämä sille lapselle ja minkälaisia asioita siitä tulee. Tästä ilmastoasiasta mä en ole huolissani. Tai sanotaan, että ajattelen ilmastoa paljon ja ilmastotoimia, mutta juuri tästä perspektiivistä mä en ole huolissani. Meillä on hyvät työkalut siihen, miten me selvitään ilmastonmuutoksesta, miten me torjutaan ilmastonmuutosta. Mä en myöskään lähtisi sälyttämään sitä, mä ymmärrän tämän nuorten ilmastoahdistuksen, mistä se tulee, ja se on mun mielestä välillä vähän epäreiluakin, koska se on niin, että me sedät ja tädit siellä selitetään, että nyt meillä on tämmöinen ilmastonmuutos, joka on tämmöinen iso ongelma. Sitten me lopetetaan siihen ja kerrotaan, että teille siitä tulee vielä isompi ongelma. Sitten me unohdetaan sanoa siitä ihan pikkujuttu, että kuka sen ongelman teki. Ja kun se meidän sanoma seuraaville polville on vähän semmoinen, että tässä on nyt 7 sukupolvea sotkenut tätä planeettaa, niin nyt olisi 1 sukupolvi, että siivotkaapas te. Ja se ei mun mielestä kuulosta ihan reilulta. Ja itse asiassa jos katsotaan niitä numeroita vähän tarkemmin, sitä planeetan sotkemista, niin kuin suuren yhteisen kaatopaikan, eli ilmakehän käytössä, niin onhan se niin, että esimerkiksi mun syntymäni jälkeen niin ainakin 2/3, ellei 3/4 päästöistä on tehty sen jälkeen. Eli itse asiassa tässä joutuu vähän menemään peilin eteen, että kuka ne päästöt on tehnyt, jotenka ei sitäkään saa sälyttää näille nuorille. Mun mielestä se oikea sanoma tässä, ja tässä on ehkä vähän sanomakysymys, on se, että meidänkin ikäpolven ja ikäpolvien pitää ottaa vastuuta tästä ja todeta, että me tehdään vastuullisia päätöksiä, jotta nuorilla olisi paremmat eväät siitä, että päästään eteenpäin. Sitten ehkä semmoinen filosofinen, mistä mun mielestä mihin Petja vähän viittasi tässä, että okei, me voidaan tietenkin niin kuin ajatella, että mokattiin, häivytään, eli ei tehdä enää lapsia ja ihmiskunta katoaa tästä. Ja se on ehkä vähän filosofisempi kysymys, että onko se oikea ratkaisu vai pitäisikö tässä vaan todeta, että mokattiin, nyt siivotaan ja opitaan elämään niiden planetaaristen rajojen puitteissa, mitä meillä on. Meillä on siihen kuitenkin erittäin hyvät eväät ja ehkä ei tarvitse sanoa, mutta sanon kuitenkin, että itse edustan tätä jälkimmäistä, että kyllä me opitaan tämä homma hoitamaan ihan siististi. Kiitos Ville. Otetaan Mari vielä. Kiitos, joo. Tämä nimimerkki Olen huoli, niin se on kyllä aika todellinen. Et mä itse olen paljon tekemissä nuorten ilmastoaktivistien kanssa, aika usein törmää tämän kaltaiseen huoleen. Ja mun mielestä siitä pitäisi kyllä tosissaan olla huolissaan, koska se, että jos me ajatellaan, että tulevaisuus on synkkä ja mitään ei kannata tehdä eikä voi hankkia lapsia vaikka haluaisi, niin sehän tarkoittaa, että me nostetaan kädet pystyyn ja sanotaan, että peli on menetetty. Ja silloin ainakin me mennään sinne synkkään tulevaisuuteen. Eli jollain tavalla meidän pitäisi pystyä nämä huolet ihan oikeasti niin kuin kanavoida toiminnaksi. Ja sitten taas toisaalta myöskin se, että me puhuttiin tuossa aikaisemmin ylikulutuksesta ja siitä, että millä tavalla voidaan elää niin kuin onnellista elämää, vaikka ei ylikuluteta. Niin mä muistan kyllä omaa lapsuuttani, että silloin kun olin koulussa, niin esimerkiksi vaatteitahan me saatiin, kun syyslukukausi alkoi, sai silloin farkut ja college-paidan ja toiset sai sitten, kun alkoi kevätlukukausi. Ja ei ostettu kauhean paljon leluja ja elettiin kyllä hyvin niin kuin onnellista lapsuutta. Eli meillä on ratkaisuja. Ja sitten toisaalta meidän pitäisi ihan koko ajan pitää mielessä se iso kuva. Ilmastonmuutos ja luontokato on vakavia ongelmia, ne pitää ottaa vakavasti, mutta jos me katsotaan tätä maailman kehitystä, niin viimeisten vuosikymmenten aikana on tapahtunut todella hienoja asioita. Et esimerkiksi lähes kaikki lapset pääsee kouluun ja kaikki lapset rokotetaan, lukutaito on kehittynyt, eliniän odote on kehittynyt ja paljon hienoja asioita tapahtuu. Et nyt meidän pitää vaan ratkaista tämä ilmasto- ja luonto-ongelma ja sen jälkeen sitten me voidaan mennä kohti parempaa tulevaisuutta. Kiitos paljon kaikille. Ehkä tästäkin tulee ilmi, että pitää varmaan olla huolissaan jonkin verran, mutta kuitenkin meillä myös niitä ratkaisuja on, millä me voidaan valaa uskoa tuleviin sukupolviin. Ja me kuitenkin tarvitaan niitä hyviä ihmisiä tänne rakentamaan sitä parempaa maailmaa, missä myös niin kuin onnellisuutta olisi enemmän ilman sitä ylikulutusta.
Olisiko joku teistä halunnut vielä antaa tämmöisiä konkreettisia sitten toimia, mitä sitten nyt voitaisiin erityisesti tehdä? Päästöjen vähentäminen on jo mainittu ja fossiilisista irtaantuminen, mutta mikä voisi sitten luoda vaikka merkitystä tämän kuluttamisen, ylikuluttamisen, siitä vapautumisen sitten toisella puolella? Ville? No tässä tulikin mainittua tämä ihmiskunnan keikahduspiste, ja meillä on ollut näitä keikahduspisteitä populismin suuntaan, ja näin pitkällä aikavälillä toki ollaan mennyt oikeaan suuntaan, mutta kyllä mä miettisin niin kuin sitä, että mikä on se yhteinen pohja, mille me voidaan rakentaa. Et mistä me päästään näistä kysymyksistä eteenpäin, koska meillä aika paljon kysymys on kuitenkin siitä, että me toimitaan mielikuvien ja tunteiden pohjalta. Ja se on ihan hyvä tapa silloin, kun meillä on arvokysymyksiä, mutta silloin, kun meillä on niin kuin luonnontieteellisiä tai teknologisia kysymyksiä, niin niihin löytyy objektiivisempaakin dataa kuin ihan vaan oma tuntemus. Ja meidän pitäisi oppia yhteiskunnassa rakentamaan sen pohjalle, miettiä mikä on mahdollista, mikä on mahdotonta, mitä me tehdään, miten me tehdään, mitä ratkaisuja meillä on käytettävissä, ja hyvin ennakkoluulottomasti ottaa niitä käyttöön. Ja tässä kohtaa mä en varsinkaan tässä seurueessa malta olla mainitsematta myös ilmastonmuokkausta, ja mä tiedän, että nyt mä pistin sormeni kusiaispesään, koska tämä on tietysti hyvin herkkä aihe, ja mä en ole sanomassa, että me ratkaistaan ilmastonmuutos muokkaamalla ilmastoa, mutta se mitä mä oon sanomassa, että se on esimerkki asiasta, jota pitää tutkia ja joka pitää ymmärtää. Eli niin kuin tässä tuli Joonakselta tämä, että tiede tieteenä ja politiikka politiikkana, ja yritetään niin kuin ymmärtää mikä on mitä. Joo, otetaan vielä, Pekalla oli siellä kommentti ja sitten Petjalla. Ja no, tässä kysyttiin esimerkkejä siitä, mitä voi sitten tehdä, jos ei syyllisty ylikulutukseen, ja samoja kokemuksia muuten lapsuudesta, että vaatteita aina Isobroidilta perittiin ja näin poispäin, eli elettiin aika vaatimatonta elämää. Mutta ehkä tänä päivänä se, mistä pitäisi puhua enemmän, on se, että aineeton kulttuuri on kuitenkin se, mitä voidaan kuluttaa. Että loistavat kirjastot ja hyvät elokuvat ja itse asiassa kaikki sitä, mitä me nautitaan kulttuurin kautta, suomalaisen kulttuurin kautta, musiikki, kaikki on sellaista, joka ei kuluta luonnonvaroja tai aiheuta ongelmia ja näin poispäin. Ja meillä on valtava tarjonta sillä puolella, että mä jotenkin Suomen kesäkin ajatellen niin vetoan kulttuurin puolesta. Petja. Otetaan vielä Petja ja Mari ihan lyhyet kommentit. No niin, nopea kommentti tuon ilmastonmuokkaukseen. Tietyllä tavalla sitähän me nytkin tehdään, kun hiilidioksidia paljon lasketaan tuonne ilmakehään, niin ihmiskuntahan tällä tavoin muokkaa ilmastoa ja tekee suurta koetta niin sanotusti. Näistä ratkaisuista, niin Pekka mainitsi kulttuurin, mä uskon, että siis semmoinen syvällinen kulttuurinen muutos vaaditaan siinä, että mitä pidetään tavoiteltavana. Et nythän se tavoiteltava asia maailmassa on tämä länsimainen kulttuuri, jos kulutetaan tosi paljon. Et se tavallaan pitäisi jotenkin muuttua, ja se onkin aika iso muutos, mutta jotenkin se pitäisi saada aikaiseksi. Ja toinen vaan nopea nosto, niin tietyllä tavalla tämä meidän talousjärjestelmä ja talouskasvu ja yritystenkin menestys edelleen liian paljon pohjimmiltaan perustuu siihen, että jossain siellä arvoketjun loppupäässä niin kuin ruopataan luontoa tai otetaan luonnosta enemmän kuin mitä se tuottaa, ilman että siitä maksetaan mitään. Eli se on tavallaan velkaa, se on luontovelkaa, mitä otetaan, se saastuttaminen. Ja tällaisen niin kuin ilmaisen saastuttamisen tai ilmaisen luonnon köyhdyttämisen pitää tietenkin loppua. Ja Mari vielä viimeinen lyhyt kommentti. Joo, kiinnitin huomiota siihen, että kaikki nämä kysymykset oli tullut nuorilta suomalaisilta, ja se, että jos nuoret ovat niin kuin huolissaan näistä asioista, niin ei kannata missään nimessä yksin jäädä vellomaan niiden huoleenkaan, vaan kannattaa mennä porukkoihin, jotka yrittää ratkaista näitä ongelmia. Ja kun näkee, että ympärillä on paljon ihmisiä, jotka myöskin tekee samoja asioita, niin yhtäkkiä huomaakin, että paljon hienoa tapahtuu, ja se tuo toivoa. Kiitos kaikille näistä ajatuksista. Itse asiassa otetaan vielä, meidän viimeinen kommentti tulee eläkeläiseltä. Espoolainen Tiko, 78V, kertoi meille tällaisen runollisen pohdinnan keikahduspisteistä. Hupaisa sana vai kuoleman vakava käänne? Vanhan sadonnan mukaan, minun jälkeeni vedenpaisumus. Toisaalta ilkutaan, uskokoon ken tahtoo, tai me olemme tehneet enemmän kuin oman osuutemme. Monet voivat myös kuvitella, että meillä muutos on tapahtumassa toivottuun suuntaan, muista 5, keikahduspisteistä puhumattakaan. Lisäksi ilmastonmuutos on vain yksi suurista uhista, ja oudon suppeasti mielletty turvallisuuskäsitys elää sitkeästi. Tietoa kyllä olisi, mutta se ei tavoita tai sitä ei edes haluta vastaanottaa. Kroonistuva kyynisyys,
tiedevihamielisyys, välinpitämättömyys vai universaali järki? Haluan luottaa jälkimmäiseen. Siis vain sopivasti huolissaan. Kävisikö se? Näillä eväillä me voidaan nyt kaikki ehkä hakeutua sinne tarvittavien muutosten ja ratkaisujen suuntaan. Valtavan iso kiitos meidän upeille puhujille ja kaikille kuulijoille sekä etenkin heille, jotka jakoi meille näitä huolia. Niitä tosiaan tuli vähän enemmän kuin voitiin tässä käsitellä, niin kannattaa ottaa Operaatio Arktis Instagramissa seurantaan ja siellä me ehkä vastataan sitten vielä muihinkin huoliin. Nyt voidaan antaa vielä isot aplodit meidän upealle huolipaneelille. Ja oikein aurinkoista päivää kaikille. Kiitos. Kiitos.